Mange har gledet seg veldig til dette her. Men mange har blitt skremt om 80 år så. Har blitt skremt? Ja. Ja, ja. Ja, det har jo sikkert gjort. Stemning. Det sa Birger at nå får de igjen for det der kalla kokkål sin. Åh, det var fint sagt altså. Som skogen min, og der vil jeg ha huset mitt. Det er veldig, veldig vanlig finsk folkesang, og det passer veldig godt her. Derfor vil jeg synge dette her. Ja, jeg vet ikke om du får si velkommen om for mye fra meg. Altså, for det skal jeg kan se seg rundt kanskje i noen minutter, og så skal vi gå til bords og spise. Da er det dekt der inne, og så er det dekt til noen her. Ensi haluaa toivottaa teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi. Ehkä muutama minuutti te haluatte katsoa tätä paikkaa ja sitten sen jälkeen on tarkoitus, että me mennään täällä, on katettu täällä toisella puolella ja tässä on muutama paikka. Ja sitten on tarkoitus, että syödään taas. Så kan vi gå upp och titta lite i den utställningsrummet och efterpå när vi har spist så ska vi göra ett försök på att tända reikstuvåmen. Og det er jo første gangen vi prøver, og jeg vil gjerne ha en finsk dame her som skal gjøre det, sammen med en svensk og en norsk. Tämän jälkeen sitten kun sitten kun ollaan syöty, niin jos te haluatte myös katsoa täällä näyttely täällä ylhäällä ja sitten on tarkoitus ensimmäistä kertaa sytyttää tämä tai sytyttää tämä savupirtin uuni ja silloin hän haluaisi mielellään, että olisi norjalainen, suomalainen ja ruotsalainen nainen paikalla, kun tätä sytyttää. Tutustukaa tähän paikkaan.
Ennen kuin kokonaan unohdan, haluan ensinnäkin kiittää tästä herkullisesta muttiateriasta.
Før jeg helt glemmer, vil jeg takke for dette flotte måltid. Meitä on ollut muutamia vanhoja mutinystäviä, nyt olette saaneet runsaasti uusia mutinystäviä. Vi har vært mange gamle muttivenner, nå har det blitt mange nye muttivenner også. Luulakseni tämä paikka on tulevaisuudessa rautalampilaisten tällainen toivepaikka, mekka. Vi tror att detta städa är en slags mekka för oss rautalampibuer. Eikä vähiten tämä mutin ansiosta. ja tack vare mutti, främst. Ja ennen kaikkea tämä on meille rautalampilaisille, voiko sanoa, erittäin historiallinen hetki. Detta är en historisk begivenhet för oss i Rautalammin. Tuossa kohta, kun ollaan sytyttämässä tuota savutuvan uunia, sehän on todella ensimmäistä kertaa, kun sinun on satoja vuosia, kun tällainen uudisrakennus savutupaan on saatu aikaan. Det är nu på 100 år att man har fått en slik röykstyö, och när vi nu tänner den röykstyön, tämä är det historien. Olet todella tehneet jättiläismäisen urotio. Det har gjort en kämpeverk med detta här. Se on vaatinut hyvin paljon työtä ja uskon myöskin, että tämä on teidän kannaltanne tulevaisuudessa se teidän pääpaikka, niin tässä tulette sitten rautalampilaisia kestitsemään. Detta har varit ett detta har krävt väldigt mycket arbete och detta kommer till att vara det stället där dere forer oss rautalampibuer. Ja uskon myös, että tulevina vuosina rautalampilaiset ja ehkä muutkin suomalaiset pysähtyvät tällä paikalla, ihailevat näitä maisemia ja nauttivat tämän teidän talonne vieraanvaraisuudesta. Jag tror att i framtiden kommer rautalampibuer och andra finner stoppa här och spisa här och beundra den nya utsikten här. Minusta tuntuu, että tänä päivänä tämä meidän ystävyytemme Luuven kuntalaisten ja Rautalammin kuntalaisten välillä on ollut jälleen uuden huomattava voiton. Jag tror att vår vänskap mellan Rautalampi och Kriöborna har fått en ny säger här. Olen vakuutunut siitä, että me kaikki tulevaisuudessakin tulemme tänne teidän vieraaksemme ja nautimme näistä teidän erinomaisista palveluksista. Jag är säker på att alla vi här kommer tillbaka hit och kommer till att njuta av det här. Meillä on vanha yhteinen historia, menneisyys. Meillä on varmasti myöskin yhteistä tulevaisuutta. Vi har en fälles historia, fälles fortid. Vi har också sikkert en fälles framtid. Haluan meidän kävijöiden puolesta luovuttaa pienenä muistona tällaisen runon, jonka on kirjoittanut Rautalammilla vierailut ja aikaisen viettänyt runoilija Eino Leino. Jag vill ge en liten gave från oss besökande här, en liten dikt som Eino Leino har skrivit, en stor finsk dikter som har skrivit denna dikten när han var i Rautalampi. Hän on saanut Rautalammin kauniissa maisemissa inspiraation tämän Kalamajalla runon kirjoittamiseen. Hän har fått en inspiration när han har varit i Rautalampi för att skriva denna dikten på en fiskehytte, heter det. Toivon, että tämä pieni muisto on täällä teillä sopivassa paikassa näkyvällä paikalla, jotta sitten tulevatkin rautalampilaiset ja muutkin näkevät, että täällä on käynyt tämmöinen uraa uurtava porukka ihan tämän tilaisuuden tai tämän paikan avajaispäivänä. Jag hoppas att det är sättet detta främst lik att också de andra som kommer efter oss de ser att vi har varit banebrytare här, att vi har varit på spist första gången här. Toivottavasti tämä löytää sopivan paikan. Jag hoppas att det finner en god plats för detta här. Ja lopuksi vielä hyvin paljon kiitoksia mutista. Och till slut, tusen tack för mig. Kanske det kunde vara artigt att snacka om den här dikten för det att ja, jag vill gärna att det översätter dikten och så tackar jag för de goda orden han har sagt och då måste du bara säga si att alla finner är välkomna hit om de är från Rautalampi eller andra städer i Finland. Men Rautalampiborna har en speciell plats i vårt hjärta. Han kiittää tästä lahjasta ja hän haluaisi mielellään tietää, mitä tämä runo pitää sisällään. Ja hän kiittää näistä kauniista sanoista myös. Ja hän sanoo, että kaikki suomalaiset ovat yllättömän tervetulleita tänne. Ja ennen kaikkea rautalampilaisilla on erityinen paikka hänen sydämessään.
Niin tästä tulee runon synnystä. En... Suota omaa,
laani virta laulamaan. Sanat suusta minulla. Suussani sulavat, puheet putoilevat, kielelleni kerkiävät, hampailleni hajoavat. Veli kulta Veittoseni, kaunis kasvikumppalini, lähen nyt kanssa laulamahan, saa kerää sanelemahan, yhteen yhyttyämme, kahta hauta käytyä. Arvoin yhteen, saamme toinen toisimme näillä raukoilla rajoilla, poloisilla pohjanmailla. Lyökämme käsi käteen, sormet sormien lomaan, lauluaksemme hyviä, parahia pannaksemme, kuulon noien kultaisien, mieltä mielitehtoisien, nuorisossa nousevassa, kansassa kasvavassa. Noita samia sanoja, virsiä virittämiä, yöltä vanhan Väinämöisen, alta ahjon Ilmarisen, Joukahaisen Jousen tiestä, päästä Kalvan kaukomien, Pohjan peltojen teriltä, Kalevalan kankahilta. Noit ennen isoni laulaa, kirvesvartta vuolessans, noita äitini opetti vietessänsä värttinätä. Minun lasna lattialla eessä polven pieriessä, maitopartana pahaisna, piimän suuna pikkaraisna. Sampo ei puuttunut sanoja, eikä louhi luotteihin. Vanheni sanoihin Sampo, katoi louhi luotteisiin. Virsihin vipunen kuoli, lemminkäinen leikki lei. Vielä olisi muitakin. Ongelmoita oppimia, tienohjeista tempomia, raitiolta ratkomia, risukoista riipomia. Tiestä heinän hieromia paimenessa käyvessäni, lasna karjan laitumilla. Mökisillä näppäisillä, kultaisilla kunnahilla, mustan muurikin jäljessä, kimman kirjavan kerran. Vilu miulla virttä virkko, sais suotteli, sanoi. Virta toista tuulet toivat, merenaaltoiset ajoivat. Linnut liitteli sanoja, puijalla aplausi. Niin minä kerälle jäin, sovittelin sommella. Kerään pistin kelkkahani sommelon rekoseheni. Vein kelkalla kotiin rekosella riihen luokse. Panin aitan parven piehän vaskiseen, vakkaseen. Viikon on virteni virussa kauan kaihossa sijaisnut, niin eihänkös virussa virre, lapan laulu pakkasesta. Tuon tupahan vakkaseni rasian rahin nenään, niin laulan hyvänkin virren kauniinkin kalkuttelen. Ruualta rukihisöltä, oluelta, oraiselta. Kun ei tuota ne olutta tarittaneet tuorivettä, laulan suulta laihemmalta. Vetoselta vierettelen tämän päivämme iloksi, juhlan kuulun kunniaksi. Nousi tuuli tuttu riihin,
raivo on rakentui. Otti seppo ilmarisen vie viletelläksensä. Viimeä hän Pohjolaan, maahan Sariolaan. Siinä seppo ilmarinen jopa kulki ottaa joutui. Kulki tuulen tietä myöten ahavan ratoa myöten. Yli kuunalat sen päivän otavaisen monta päitse. Kuuli Pohjolan pihalle Sariolan sauna meille. Eikä häntä kuraa tullut, eikä haukkuja havainnut. Louhi Pohjolan emäntä, pian päätyi pihalle. Sanovi sanalla tuolla, laukui tuolla lauseella. Niin sinä liedet miehiäsi ja kuka urohjasi? Tulit tänne tuulen tietä ahavan rekiratoa, eikä koirat kokki haukuvilla virkkaile. Se on Seppo Ilmarinen, sanan virkkoinoin nimesi. Ennä tänne tullutkana kylän koirien kuluiksi villahäntien vihoiksi näille noukkoilen oville, peräjille, vierahille. Louhi Pohjolan emäntä tutkaili tullehelta. Oletkos tullut tuntemahan, kuulemahan, tietämähän tuota Seppo Ilmarista, takojota taitavinta, johon viikon vuotettuna sekä kauan kaivattuna näille Pohjolan tuville uuden sammon laintahan. Se on Seppo Ilmarinen, sanan virkkoinoin nimes. Lienen tullut tuntemahan, kuulemahan, tietämähän tuota Seppo Ilmarista. Kun olen itse Ilmarinen, itse taitava tako. Louhi Pohjolan emäntä tutkaili tullehelta. Louhi Pohjolan emäntä pian päätyi tupahan. Sanovi sanalla tuolla, lausui tuolla lausehella. Neitöni, nuoremmani, lapseni, vakavimpani, pane nyt päällesi parasta varrellesi valkeinta, hempentä helmallisi kukkeinta kulmillesi, johon Seppo Ilmarinen takoja iän ikuinen tullut sammon laintahan, kirjokannen kirjantahan näille Pohjolan tuille, Sariolan salvoksille. Tuo on kaunis Pohjan tytti, hän kuuluu meen paljon, otti katet valitut, kukeensa puhtaimmat. Viitiseitse, pääsomihin suoritseikseen, laski pantoihin panekseen, kultaveihin kummitseikseen. Kuulit haitessa tupahan, taakse hellen kartanolle silmistänsä silkeänä, korvistänsä korkeana, oskilta munet ivana, kullat riippui rinnan päällä, pään päällä hopeat kohti. Itse Pohjolan emäntä käytti Seppo Ilmarisen noissa Pohjolan kuvissa. Sariolan salvoksissa, siellä syötti syöneheksi, juotti miehen juoneheksi, apatti aani hyväksi, sai sitten sanelemaan. Saatatko takoa sammon kirjokannen kirjailla, ei joutsenen kynän nenästä maholehman maitasesta ohran pienestä jyvästä kesäuhen untumasta? Niin saat. Neijon palkastasi, tiestasi tytön ihanan.
on Seppo Ilmarinen, sodan virkoinoin nimes. Saattanen takua sammon kirjokannen kirjailla, kun olen taivoa takonut ilman kantta kalkutellut. Siinä Seppo Ilmarinen, taakoja iäni muinen, läksi sammon laintaan kirjokannen kirjantaan. Tuonne Pohjolan kuville, Karjolan salvoksille. Aakoa taputtelevi, hyvällyn nähyttelevi. Aakoi sammon taitavasti, laitahan on jauhomyllyn. Voi se hennon suolamyllyn, rahamyllyn kolmanteen. Kansi kiikutteli, jauhoi puun puheessa, yhden jauhoi syötäviä, toisen jauhoi myötäviä, kolmannen kotipitoja. Niin ihastui pohjan saattoi sitten sannon suuren, Pohjolan kivimäkeen, vuoren vastisen sisään. Siihen juuret juruteli, juuren juurti maahan emähän, toisen vesi virteeseen, kolmannen kotimäkeen. Ylen paljon onnea tämän talon emännälle ja tälle talolle, jotta tästä tulisi hänelle ihan iki oma sampo. Seppo Ilmarinen, det var han som fick uppgaven för att lava den här sambo. Och hvis han skulle göra detta här skulle han, och här har vi Seppo Ilmarinen, och här har vi jenten som Seppo Ilmarinen skulle få, hvis han kunde greja detta här. Och det är du. Och till slut säger Sampa att då önskar jag lycka till med huset och jag hoppas att huset här skulle bli din egen sambo här. Spennende øyeblikk da. Vi skal prøve å tenne den røykstueovnen for første gang. Og da må vi først og fremst ta opp den luka i taket. Du får jo hjelpe meg med luka. Nyt tulee jännittävä hetki. Nyt meidän tarkoitus on tehdä tuli tänne uuniin. Ja nyt meidän täytyy saada tuo luukku tuosta ensin auki. Så tror jag att folk måste flytta sig lite så vi får lite frisk luft och träck ifrån vinduet. Det är lite genomtänkt. För oss, vi ska tända denna röksstueovnen för första gången. Och vi vet ju inte hur den fungerar.
Den blei ferdig for ei ukes tid siden. Leira er helt rå i den ennå, så vi må bare tenne en ørliten brase. Og da må vi jo da først og fremst ta opp den luka i taket der. Skal du gjøre det? Det on hyvin jännittävä hetki täällä, että tämä on ensimmäistä kertaa, että tämä sytytetään. Ja tämä on här är det kvinnor som ska tända denna röykstuovnen här nu. Och då har jag tänkt att det passade väldigt bra om det blev en dame från vart av de tre nordiska land. Så. Sanotaan, että nainen on aina kaiken takana ja hän ei tiedä, pitää sitä paikkansa, mutta sopii hyvin että jokainen, yksi nainen jokaista Pohjoismaasta on tässä mukana tässä sytytyksessä. Så jag vill gärna att Karina Eskelin, är det riktigt? Ska komma hit. Han har lovat att Karina Eskelin är tillbaka. Och så Kari Östensen Skavoll, var är du? Kari har varit med och dratt detta här projektet i land. Och det är mycket tacket vara Kari att vi står här nu idag. Karin ansiosta me kaikki voimme seisoa tässä ja että tämä on toteutunut. Karin suurta ansiota. Så vill jag ha en dame från Sverige. Hon står bak här och hon heter Jin Nordtorp. Ja, tässä on ruotsalainen naishenkilö, jonka nimi on Jin Nordtorp. Och hon är gift in i familjen här. Hän on sukua, hän on tullut sukuun naimisiin. Ja, jag vet inte om de vill pröva nå. Det är färdig. Kan ju vara där. Då vill jag gärna för vi prövar för det blir för mycket rök i stuan. Få si någon välvalt ord till Elsa. Mä haluan ennen kuin tänne tulee ehkä mahdollisesti liian paljon savua, sanoa muutaman sanan Elselle. Kära Elsa. Rakas Elsa. Finnskogen är i färd med att vakna till liv igen för allvar. Finnskogen är heräämässä uuteen elämään. I 2,5 år har jag haft glädjen att följa en utveckling på Finnskogen som är nästan äventyrlig. 2,5 vuoden aikana minulla on ollut ilo seurata kehitystä suomalaismetsissä, joka on todella satumaista. Ditt projekt för rögden har fått det klingande namnet Molikala mat och miljö. Sinun projektisi tällä Rögdenin rannalla on saanut sointuvan nimen Mullikalan ruoka ja miljö. Mullikala mat och miljö är efter min mening ett mönsterprojekt. Tämä on mielestäni malliesimerkki hyvästä projektista. Det är slike etableringar Finnskogen tränger. Tällaista me tarvitsemme suomalaismetsissä. Du förenar traditioner och nytänkning på när sagt en fullkommen måte. Sinä yhdistät tässä perinteet ja uuden ajattelutavan aivan täydellisellä tavalla. Du har rötter tillbaka till finnkulturen och kan till och med skilte med kännskap och släktskap till Nitehojusi. Finnskogens sista stora vandrar. Sinulla on juuret suomalaiskulttuurissa ja sinä olet jopa tutustunut ja olet sukua itse Nitehojusille, joka oli suomalaismetsien viimeinen vaeltaja. Men det som är ändå viktigare är att du har arvet ett starkt engagemang för finnskogen och finnekulturen. Mutta mikä on vielä tärkeämpää, sinä olet perinnyt valtavan mielenkiinnon suomalaismetsiä ja suomalaiskulttuuria kohtaan. Detta sted är ett synligt bevis och ett monument som ger oss ett möte med fortiden i spännande omgivelser. Tämä paikka on näkyvä todiste siitä ja on eräänlainen monumentti siitä, että annat meille historiamme jännittävässä ympäristössä. Med Mullikala mat och miljö så skriver du också landbrukshistoria. Tällä projektillasi Mullikka ja mat ja ruoka ja miljö kirjoitat myös maaseudun historiaa. Du är ett pågångsmänniske och du har en vilja som är starkare än själva lovverket. Sinä olet uranuurtaja ja sinulla on valtava tahto, jolla olet jopa murtanut lakeja täällä maassa. Genom detta projektet så har du skrivit norsk landbrukshistoria. Mullikala mat och miljö är ett aktieselskap och Statens landbruksbank kunde inte bevilja pengar till ett AS. Tällä projektilla sinä olet kirjoittanut norjalaista maataloushistoriaa. Mullikala on osakeyhtiö ja valtion maatalouspankki ei voinut itse antaa tälle projektille rahaa. Men för att göra en lång historia kort så kan jag fortälla att lovverket är förändrat slik att Landbruksbanken idag
också ger stötte till aktieselskap. Mutta lyhyesti sanoen voin sanoa, että tätä koskevat lait ovat muuttuneet nyt valtion maatalouspankin kohdalla, että nyt voidaan muodostaa osakeyhtiö tällä tavalla. Elses projekt här är långt på väg vart modellen som loven är laget på. Else Wolbergin projekti on oleva malli sille, mille laki tulevaisuudessa tulee perustumaan. Mullikala Mat och miljö är också ett kvinnoprojekt. Mullikala on myös naisprojekti. Kvinnorna har haft en central position i Finnskogssamfunnet till alla tider. Naisilla on ollut aina keskeinen asema suomalaismetsissä kaikkina aikoina. Att det också nu är kvinnor som blåser liv i Finnskogen både i norr och söder är fabelaktigt sett från mitt ståsted. On aivan päivän selvää, että juuri naiset ovat saaneet paljon aikaan suomalaismetsissä sekä pohjoisessa että etelässä, ja tämä on loistava esimerkki siitä. Mullikala Mat och miljö är också kulturhistoria. Mullikala on myös kulttuurihistoria. Når røykovnen i dag brenner etter at tre kvinner fra de tre landene Finland, Sverige og Norge har tent ilden, ja, så er det et sterkt symbol. Kun uuni tänään syttyy ja kun kolme naista jokaisesta Pohjoismaasta ovat sytyttäneet tähän tulen, tämä on valtavan voimakas symboli. Vi tänner den första, ja kanske är det den andra röykovnen som är laget på Finnskogen i detta århundra. Me sytytämme nyt ensimmäisen, mahdollisesti toisen savupirtin uunin, joka on tehty tällä vuosisadalla suomalaismetsissä. Det i sig själv är kulturhistoria som inte kan förbigås i stillhet. Ja tällaista tapahtumaa ei saa ohittaa hiljaisuudella. Tämä on kulttuurihistoria. Vi kvinnor som vet vad det vill säga att föra livet vidare till nya släkter, vi vill gärna vara med och tända den illen i röykovnen vid Rögden. Me naiset, jotka haluamme antaa elämää edelleen uusille sukupolville, haluamme mielellään olla mukana sytyttämässä tätä tulta Rögdenin rannalla. Här vid Rögden finner vi resterna efter de allra äldste och första finnebosättningarna på 1600-talet. Täällä Rögdenin rannalla me löydämme ensimmäisiä merkkejä tästä vanhimmasta suomalaisasutuksesta 1600-luvulta. Det är därför glimrande att den första röykovnen i vårt hundra tändes här vid Rögden. Att det är ditt projekt, Else, och att det är tre kvinnor från de nordiska land som ska få lov att vara med och tända den. Ja, on todella loistavaa, että juuri tämä ensimmäinen uuni juuri sytytetään täällä Rögdenin rannalla, ja että tämä on sinun projektisi, Else, ja että juuri nämä kolme naista jokaisesta Pohjoismaasta on sytyttämässä tätä tulta. Personligt är otroligt tacknämlig för att jag fick den ära att vara med i detta exklusiva träklövare. Ja henkilökohtaisesti olen todella kiitollinen, että minä sain olla mukana tässä tässä kolmen naisen joukossa. Tusen tack för invitationen och tilliten. Kiitokset kutsusta ja luottamuksesta. Lykke till med Mullikala och blomsten står på bordet där borta. Onnea paikalle ja kukat ovat tässä pöydällä. Ja.
Tämä on viimeisenä siinä. Siinä sivu mennyt, Jukka.